Roteva turvakoulutus on alun perin luotu lastensuojelu- ja opetusalalle. Koulutus räätälöidään asiakkaan tarpeiden mukaisesti ja se on sovellettavissa kaikille ihmissuhdetyötä tekeville aloille. Jaettu ymmärrys tämän päivän haasteista ja yhteisiä keinoja vastata niihin. Perusteet luennolla ja tatamilla soveltava vaihe omassa toimintaympäristössä, syventämistä ja kertauksia asiakkaan tarpeiden mukaisesti. Kiinnipitojen vähentämistä, hyvinvoinnin lisäämistä, turvallisuuden tunteen kasvua. Kunnioittava kohtaaminen, dialogi, jatkuva oppiminen. Turvakoulutusta, johdon työnohjausta, työyhteisö- ja johtamisvalmennusta.